seuraavaksi ajateltiin ottaa yhteiskuva meistä kaikista. Täällä on hurjasti ihmisiä tullut nyt sua katsomaan. Kiitetään Alex sua nyt tässä kohtaa todella paljon ja toivotetaan sulle tsemppiä. Joo, kiitos vielä kerran kaikille, että olette tulleet paikalle. Se merkitsee oikein paljon ja mä toivotan itse kullekin hyvää viikonloppua ja huomista hyvää vaalipäivää. Ja niin kuin aikaisemmin sanonut, niin kuulette meillä on kaksi hyvää ehdokasta, että kävi miten kävi, niin Suomelle käy tässä hyvin. Kiitos oikein paljon. Ja näissä kuvissa on tapana sitten näyttää vähän luonnetta, sellaista vantaalaista, iloista, optimistista, positiivista luonnetta. Eli kun lasketaan 3, niin nostetaan käsi ilmaan ja huudetaan ja 1, 2, 3, ei vielä, harjoitellaan. Kaikki tietää nyt, kun lasketaan 3.